Plaza de la Terra. Luego. Sí, no, yo. Tu vas lisää? Joo, no, siinä on midi 16. Oli. Se on se banaani alussa on 16. Mulla ei oo kuteen, mä käyn puhuta. Okay. Mollut. Ai, onko läpi? Joo. Ne on lisää. Taitaa olla B. Joo. Vieläkin. Mä plätään kyllä. Helppo. Just kerkisin nekin. Päädään. Otaks mä AK? Tää viimeinen on. Overpass, souvenir. Oho, saatana. Semmonen. Niillä on AK. Tai toinen on ainakin midi. On mulle. Toinen on minus 40. Kerttelee, vittu tää granat. Osui! Osui joo. Se on se seinää. Ihan suoraan seinää vittu. Ei, mut siis se lähti silleen, se mun hyppeet. Ai katto on niinku sen lärvis. Ei, mitä mä teen? Mitä vittua siinä tapahtuu? Mikä se ääni? Banaani. Tulos lähelle jo. Se on 14 hoopeni kirkkojäpä. Hyvä. Hyvä! Okei. Miten tän vitun paska juoks? Ei oo kohta aikaa sitten enää. It is going to explode. Yks on ehkä banaan. Ei. Ota pommi lähet vaiheta. Vai ei? Itte se. Okei, se ei tee mikään vittu. Vittu, se on jostain tosta. Saattu mennä äpsiinkin. Mhm. Welcome to the future. Ja sieltä tiedät, Jami voittaa, kun tulee toi jäi ihan puoliin. Toinen vielä runs. Pidä rauhaa. Jos mä saisin ampua. Sulla on flashit. Goof tästä. Vittu, mä uskon heitä tosta. Tää oli tosiaan hyvä flash, se meni tonne oikeesti. Heitä pislaa ja ammu. Hei, kaks klutsia putkee. Täällä. Saitti vaikka koffin. Siis avun taka. Se on se etessä yks ei. Hyvä lentelee, tuonne vihdyt kuolee. Saitti miinus 40. Yksi on miinus 32. Nyboxi ja sit siinä nyboxi edellä. No niin hyvä. Odota, please. Mikä sen nimi on? Se on miinus 40 vähintään. Jäätkö sulla peli vai onko se vittu muuten vaan vammainen? Kova. Ei Jami on vammainen, Jami on äijä. Ketä näistä oli se vitu kasilevonen? Okei. Okei. Mä kuoli saatana. En mä osaa. En mä osaa. Teuttoni midi. Siellä on samassa kohtaa. Mikä
En mä näe. Kimi tappoi Aami. Menkää peille. Muuri on siinä. Muuri kuoli. Sit saitille. Muuri miinus 60. Muuri miinus 60. Hyvä katsoi. Jami, älä hae. Jami! OK. Se on vittu 13 HP. Se on hyvin jäljellä hae. Vitu idioot. 13 Pekka hei. Joo. Aalla. 64 kahdella. Pikka kahdella yksi. Pika 64. Hyvä kytki, Jami. Me ollaan vammatakin sen. Okay, joo, jykellä aika hyvät setit. Mitä pitää? Juosten vaan. Ai vittu. Onko tossa kyltti mihin mä yritin ja mihin mä jää? Ei. Mitä vittua Petu? Petu, saat vammata kes. Ai joi, se on kaks. Toinen mä. Tää. Tää on väsy. Shorts. Miten mä musta läpi seinät vissiin? Pommia sitä. No, okei. Okay. Oi vittu tois. Yks lovi. Kuikis. Osuin sitä päähän. Dildo. Mitä? Ammukahan on. 27.3. Se on ikkuna. Te voititte joku 2v5 tai jotain tommoset vielä tästä. Edes. Yes. Paul on näkäs setti. What up, homies? Ei oo totta. Mitä? Atarxi on VB. Se oli viimeiset chicken kuulissa. Joo, nyt se tuli saa. Se sehän on kuollut. No, haistakaa paska. Oho. Konsoli. Molemmat siellä. Toinen on saite. Kuupi vieressä. Mä kuule. Mitä? Ei! Ami, ei! Se oli lähellä. 22 yhdellä! Voitko vetää Aceen tähän väliin? Ja sama vittu. Vittu ostaa jalkaa vika. Äijä, missä? Pistä? Hiljaa. Paluu. Toinen lomilleen täällä jossain. Olo. PM on sitten yksi avikko. Roger.
Joo, on 10. Hei, mun nimi on Helenor Peelva. Pelaan CS:ää. Lempiharrastukseni kuin ratsastus, homoilu. Eben. Sorjaa. Mikä oli long? Helppo jätkö. Helppo jouta. Ties ei oo pokka hyppää alas ja kuolle. Jykä, sulle sama challenge. Kumpi tappaa itse sen tippumaan? Saanko mä tapettua sitten ei korkeaa? Et. No hyppää B-heveen. Sä voit tehdä oikein mitä sä ikinä haluat. Vuota ittees. Heitä vaan fragia jälkeen, kyllä sekin käy. Miks sä haluat mun tapan itteen? Eikö sä rakasta mua? Joo, tässä on tehty kilpailu. Sinä ei jäsi kilpailu, että toisille vastaan. Ja kyllä meni kilpailu vaita. Kilpailu taas ämmää, vittu! Miksi? Miksi sä painat sitä? En mä tiedä. Mä en oo koko CS-aikaa koskaan painat sitä ämmää niinku...